Moi! Nyt valitettavasti jouduin aurinkoon. Meinpäs tänne varjoon selittämään vähän. Odotellaan vieraita. Semmoista pientä ryhmää, joka luvattiin tänne jo aikaisemmin. Ja otetaan nyt sitten hyvin terveysperusteisesti vastaan. Mielellämme, oikein mielellämme. Ja lavahan on kaunis kuin morsian. En tarkoita todellakaan itteni. Vaan yleisesti näin Suomen kesässä. Ja kaikki on niin kaunista täällä ja hienon näköistä omasta mielestä. Omasta mielestä. Jonkun mielestä voi olla tyhmän näköistä, mutta meistä tämä on oikein ihanan näköistä kesäistä luontoa. Ja todellakin otetaan semmoista mielenkiintoista porukkaa ja mielenkiintoisia kulkupelejä. Että semmoista. Katsotaanpas nyt, mitä siitä sitten tulee. Joo, Artsi on täällä tämmöisellä liikenteessä. Joo, vaan tuolla tavallisella. Joo, katsotaan vähän, miten tätä lavaa ollaan nyt järkätty. Joo, eli tuossa on se edellinen työ. Korallien kuolema, siskon työ. Ja täällä on vähän näitä lukemisia, vanhoja juttuja ja erikoisia kaikkia tämmösiä. Mysteerijuttuja. Saapi ihmetellä, että mitähän ne on. Tuossa on sitten se toinen työ, minkä mietin siskon muistoksi. Siskon muistoksi. Siskon tekemiä kaikki on nuo. Sisko oli taiteilija. Se maalas, mutta myös virkka. Se teki tuommoisia omituisuuksia kivoja. Ihminen on työn nimi. Sitten minä laitoin tänne näitä, että saa ottaa näitä eläinsuojeluasioita totta kai, koska se kuuluu meidän hommiin vahvasti. Sitten laitoin kirppariakin tänne. Kaikki menee eläinsuojelu hyväksi. Lyhentämättömänä kaikki mitä täällä, jos jotain myyvää, vähäisiä juttuja, niin ne menee kaikki eläinsuojelu hyväksi. Vaatekirppariin meillä ei olekaan nyt. No tuossa on jotain pari työvaatetta tuossa yhdessä korissa, mutta eipä muuta. Joo. Sittenhän täällä nämä näyttelyt on aika lailla ennallaan. Jaha. Mitä kuuluu? Sano jotain. Se matkii. Komijarhan täällä on. Sitten on tätä naisten juttua. Näitä saapi tutkiskella. Aika monta on näitä silitysrautoja tullut hommattu. Tuolla on lisää tuolla ja vanhemman näköisiä ja tuossa on lisää. Samaten näitä ompelukoneita ja tämmösiä. Sitten on tätä muuta historiaa. No niin, nyt on päässyt perämoottoritkin tähän telineeseen. Tämähän on hyvä. Artsi teki tämän telineen tässä justiinsa. Leutsikin on saanut sen renkaansa. Ei ole enää rengas tyhjänä. Vanhoja tauluja, koulutauluja. Kaikenlaista historiaa täältä löytyy. Aika paljon just tätä konehistoriaa. Siihen on puhunut jotain. Allis siinä.
ihmettelee. Tosi paljon on nyt noita hienoja purkkeja, kun saatiin lahjoituksena niitä. Itse asiassa sanottiin kyllä, että ne saa vaikka hakea sitten pois joskus, jos tarvii. Vainio. Juhannustanssit on joskus ollut. Kahvio on nyt todellakin silleen, että meillä ei varsinaista kahvia tässä ole ollenkaan. Me ei myyä kahvia eikä mitään nyt täällä. Että jos joku täällä käy katsoja silleen, niin kuin sanotaan, että muutama hengen porukka katsoja, niin kahvit kyllä tarjota ihan muuten. Ei mitään myyntihommia on meillä eikä mitään rahastushommia. Aina jos haluaa kirpparia, jotta ostaa, että tukee koiria, niin siinä mielessä. Ja muutama paita taitaa vielä olla jäljellä ja muki, jotka myyvän kanssa koiria hyväksytty. Ja ottaa kortteja. Kävänpäs katsomassa täällä. Täällä vielä sitten tämä toinen näyttelytila. Kyllähän työ meidän katsojat, olette varmaan kaiken näin nähnyt jo monen kertaa, mutta me näytetään vielä tässä ensin. Eli täällähän on tämä mylly. Kotitarve mylly. Elo. Tällähän on tehty ihan jauho. Jauho on tehty ja täällä on kaikenlaisia pieniä kivoja esineitä katsottavina. Aika paljon isältä on tullut ja sitten kavereilta. Tämmöisiä ihmeellisiä esineitä. Ja sitten siinähän on se Olympia. Maamoottori, joka pyörittää tätä myllyä. Täällä on sitten myllärin toimisto. Myllärin toimisto. Tämä myllyhän on tehty tälleen niin kuin kuljetettavaksi. Siellähän se on meidän pihalla ollut, mutta nyt se on tuotu tänne esittelyyn. Kaarnanpalasia tippuu katosta. Mie huomasin samaa. Joo. Tämmönen miljöhän tää lava on nyt. Aika paljon entisenlainen. Kyllä. Eipähän tämä tästä paljon on muuttunut. Jotain pientä on tullut lisää jo. Pientä on nakereiltu, mutta hyvin vähän. Niin. No ukkonen jyrisee. Ei olisi nyt suota vaan se ukkonen, kun se koira on siellä yksin. Josko se pysyisi tuolla, ainakin ukkostutkan mukaan on tuolla vähän pohti tänne. Joo. Tänne on vähän ukkosta luvattu ja eilähän se oli kanssa. Nyt taitaa tulla autoja. Mie en tiedä, saanko mie kuvata, mutta mie sitten kysyn, saanko mie julkaista. Katsotaan nuo autot sitten paremmin, kunhan kysytään, saanko mie kuvata niitä. No niin, nyt päästiin sitten itse asiaan, eli mie kuvaan teille nämä kaikki hienot autot. Miehän en sitten näiden kaikkien merkkien päälle edes ymmärrä. Eli
Nyt saatte olla sitten ahkerasti itse katselemassa merkkejä ja malleja. On hyvän näköisiä autoja. Että tässä on tämmönen uusi upea punainen auto. Ihana. Eli meidän vieraathan on Polvijärven Hot Rodit. Servolet. Hot Rodit todellakin on nyt tullut käymään meille ja tämmöisillä aivan ihanilla autoilla. Siis tää on Opel. Erikoisen näköinen on kyllä. Tässä on kyllä hieno eskortti. On tää eskortti. Vitsi, tästä tulee vanhat ajat mieleen. Ai että. Triumppi. Kaksipaikkainen. En hirveesti tuonne sisälle kuvaile, ei se ole henkilökohtaisia tavarat. Vau. Ajatellaan, jos itse jonkun näistä saisi tämmöisistä autoista vaikka, niin olisipa ihan päästellä pitkin tietä. Tuolla tulee avomersu. Tässä onkin nyt sitten vanhempaa kalustoa. Ja katson tämänkin etupuolelta myös. Kone jytisee välillä. Hyvännäköiset vanteet on. Ai että. Ford. Siis onks tää niinku... Mitä tässä lukee? Mie en kyllä saa tuosta selvää. Ford. Aika jännä. Erikoisen värinen on. Melkein tommonen meren värinen. Ihana. Ja mitkä penkin päälliset. Vautsi. On kyllä ihania autoja. Entäs tässä? Vautsi, mitkä maalauksetkin ihanat. Ja mitkä vanteet. Ai että. Siivet on isot. Katsotaanpas tätä takapäinkin vähän näitä vanhoja autoja. Vau. Wow. Kato, mitä tuossa rukkee? Tähän minua nyt kiinnostaa. Kalanie. Kalanieko tää on? Fors Kalanie. Voisko olla? Mulla on jotenkin ihan tuntematon merkki. Ihania kyllä. Ihania autoja. McKinney. Katon kohta tuosta eestäkin nää. Fleetline. Tässä on vanha auto. Tässä on todella vanha auto. Fleetline. Mikähän on se, sitten se, niin kuin se merkki? Vai onko se Fleetline se merkki? Mie en tunne. Mutta tässä onkin teille arvotusta. Ai miten ihanan näköinen avolava. Mie rakastan avolavoja ehkä kaikkein eniten maailmassa.
Ei, että mikä väri. Mikä väri. Aika sentään. Ja miten ihana ooppeli. Pieni ooppeli. Menneisyydestä, nuoruudesta. Ihana ja ihanan värinen ooppelikin. Katsotaan vielä tästä tämä auto. Ihana on tääkin. Siinä on niinku tämmönen lentokone tuossa eessä. Upea. Siis eikö tuo nyt ole Chevroletin merkki tuo musta, mikä tuossa keskellä on? Onko mie oikeassa? Sanokaa nyt tuolla kommenteissa. Aivan ihania autoja. Aivan ihania. Ja siinäkin miten tuo sisustus on ihanasti tuohon yhteenkään. On. Hei, tuolla on pieni ooppeli kyyissä. Vau. Wow. Ihana. On upeeta. Mielähän tuonne ihmisten joukkoon. Nyt vaan ajelemma. No niin, mehän nyt sen on ajelma. Menkää vaan ajamma. Sinne meni. No en kerinyt perään. Aika pätkimällä silleen jännästi käy. Niin, se kuulostaa semmoiselta oelalta. Niin. No, tuo on semmoinen hyvän mielen aamu. No se on. Niin, tuota ei voi,
jos on pahalla pialla, niin ei ole sen jälkeen kuin tuossa. Niin. Pitäisikö vielä Vainioon herätellä? Niin, voisiko siihen Vainioon kokkeilla? Muutaman kerran sai pyöräyttä. Sillä ollut kaasupolinta. Niin se on tuommoinen monta pykälle sallu kovemmin. Ai. Niin, että se on tuommoinen niinku... Miksi se ne hienosti semmoinen? Tasakierroskone. Kyllä. Niin. Tasakierroskone. Niin. Niin, eikö se nykyisin ole rooleja? En miekään tiennyt, että siinä ei ole kaasupolinta. Ei, jarru ja kyllä. Niin. Aika jännä. Niin. No ei mitään. Siinä nähdään. Tuossa on yksi turhapoli monessakin autossa. No se on kyllä. Jaha. Kiitoksia. Mitä nuo tuolla välissä nuo papanat? Papanat? Mitkä papanat? No jotta tuo. Hetkinen, ne on varmaan tuosta matosta irronnut tuosta. Mitä mikä ihme papanat. Se on tästä lähtenä tuon nurmi. Matto on siellä käynyt pesimässä. Pasi Jussa. Kyllä. Olihan sulla vähän herättellyt. Ei joskus vaatii vähän huomioon. Mulla jäi nyt kuvaamatta se, kun sä pyörittelit sitä turhan takia. Niin. Oletko katsojillekin kuuma tullut kahtas? No sitä ajattelin. Olis voinut tulla. Kuuma on kyllä päivä tänne. On. Rupes tuo aurinko paistamaan. Otellaan tässä. Tuokin on hauska aija. Minä muistan, kun se teit tuon, kun pellolle tulit. Huvittava oli. Se on pellolla hirveän mukava aija, kun pehmyt se pinta. Niin, niin se on ihan erilainen. Kovalla ei ole. Tässäkään ihan niin paljon. Vähän on semmonen... Asfaltilla hirveä. Tää on helvetin näkyy, kun olisi sikki peli! No onko se? Haluatko laitata yllä? Älä, kun on laulinko aijaksi, älä. Joo. Älä vielä kunniakin, älä. Kylläpä se lämpimä. Niin.
Olipa mukava. Olipa mukava. Kiitokset vaan Poloviure Hot Rodderseen. Todella, minun puolesta kanssa suuret kiitokset. Ja kiitokset kaikille meidän katselijoille taas kerran. Seuraaviin videoihin. Moikka. Moikka.